ollaan täällä lentokentällä ja eikä ihmettelin, että oliks täällä oikeesti maailman helpoin tai heikoin turvatarkastus, kun tultiin sisään tänne, niin siinä ovella oli, mä katsoinkin kun me tultiin tänne kentälle silloin 7 päivää sitten, että miksiköhän tosun turvatarkastus jo. Mutta oli kaksi turvatarkastusta, toinen ikä, että pääsee kentälle sisään ja toinen, että pääsee sitten tänne gateille. Että ihan hyvä juttu sikati varmaan ehkä. Kukaan ei tuu tonne minkään ikävän kanssa tänne kentällekään. Nyt varmaan etsitään jotain juotavaa tai jotain vastaavaa sieltä koneeseen. Puolitoista tuntia kestää lento sinne, sen jälkeen joku 5 tuntia pitäis kestää sinne itse saarelle. Loppu lentokentälle, jos et saimaan kentällä piiri, niin taas ottaa naurettua. Nyt ollaan bussissa, kohta lähtee kohti satamaa, jos pääsee vain sinne Sammutsaarelle. Tuntuu, että ne ripattiin äsken huolella, koska me maksettiin 200 patia naama transferista hotellille. 200 patia naama. 10,20 €. Ja mä luin jostain just, että aika samit hinnat ainakin tossa taksitransportautiossa tuolla Sammutsaarella, niin koska mä katsoin jotain reviiriä sit hotellista, jossa me ollaan. Ja joku sanoi, että maksaa just sen joku 50 patia naama matkustaa sieltä hotellilla keskustaan. Mutta ei voi mitään. Oli niin helvetin mukava kiirekin tossa tavallaan, koska tultiin tohon kentälle ja oltiin jotain viittä päälle siinä. Ostamassa ne lippuja, tää bussi piti lähteä 3:00, mutta ei tää nykään vielä ole lähtenyt. Niin siellä siis tää pitää vissiin kestää 6 tuntia ehkä tää matka. En kyllä tiedä mihin se perustuu se aika, mutta saas nähdä. Merilläpä koukkuun kuva, niin mikä sen parempaa matkaa, niin kun tämä siivii matkaa. Vähän isomman arkin tällä kertaa, tai muistin semmosen bussin, jossa on useampi arki. No. Saavuttiin tänne Koh Samuin hotelliin. Saatiin tämmöset tarrat, kun oli se, otettiin se kuljetus mukaan ja siitä muuten puhua, koska tuntuu, että me ei tämän kusetetty reklamitiesin koko ajan, koska niin. Tossa vaihtui vielä puolesta välissä silleen, että taksitoiveet loppumatka, jos kohtaa viimeistään tietää, että
taksillakin varmaan olisi päässyt ihan alusta asti halvemmalla. Mutta virheitä tekemään loppii. Hyvältä vaikutti sisääntöön saatiin jatkuu helvetin mehut. Nyt on vähän helvetinmoinen nälkä, kun ei syöty mitään pitkään aikaan. Ja jääpä kanto meidän kamat tänne ylös. Ollaan neljänneskerroksessa. Mä mietin, että kun se kanto ne portoita pitkin, me mentiin perässä, että eikö täällä ole hissiä, mutta se ei vielä selvinnyt. Eli nyt ollaan jossain. Tuolla näkyy Jultti. Näkyykö? Kivaan Beats Villageissa, että toivottavasti viimeistään huomenna päästään hittämään beatit. Mulla on ainakin niin kova. Mä oon ollut tehdä kyseistä asiaa pidemmän aikaa. Täytyy käydä salilla oikeesti. Jumalautta. 2 viikkoa ilman. Mut se ei ollut se pointti, että tuli puhua. Mä oon siitä, että mä kävin tuolla parvekkeella ja mä haluaisin mennä sinne kuvaamaan, koska mä oon siitä aika siistin näköinen. Siellä on 2 tuolia ja pöytä. Kuu ei ikävä kyllä näy. Tänään olisi tuo Kohthanganilla Full Moon Party, mutta mä saan vielä Jannia lämmiteltyä siihen. Ponnilla lähtis niin, että jäbä tulisi hakee meidät tästä hotellilta. Päästä speedboatilla sinne. Päästä speedboatilla takaisin. Päästä takaisin hotellilta. 1000 patia, joka on yhteensä 10 euroa tai jotain. Mitäköhän se on? 3700 patia on 10 euroa. Niin, eikö? Häh? 100 euroa. Se on 30, eikä pari 30 makselissa mun setti. Mielipide siitä on hyvin. Mutta katsotaan mitä tehdään. Ruokaa tarvitsee oikeesti. Mutta onneksi tuossa on iso tie. Tai joku tie, joka menee tossa. Jonka varrella näkyy aika monta ravintelia. Just varmasti löydetään jotain. Hotellitsekin saattaa olla ravintola, mutta yleensä on helvetin kalliita. Asiasta mä oon unohtanut puhua. Helvetin hieno juttu jostain syystä, tai en tiedä onko tää ihan standardi juttu täällä, mutta niin kaikissa hotelleissa missä ollaan oltu, niin täällä löytyy tämmönen pistoke, jossa on sekä USA:n että Euroopan mahdollisuus lukata. Se Euroopan luki pysyy ainakin aivan paskasti sisässä, ainakin erillisessä hotellissa, mutta ainakin sen saa sinne, ei tarvitse adopteria niin kuin Japanissa. Tietenkin tarvii muistaa, että täälläkin on 110 volttia sähköverkossa. Kun Suomessa taas on se 230, jolloin kaikki ei ihan toimi, mutta ne täytyy lukea niissä laitteissa sitten. Niin. Ja teille ravintoloiden pitäjät, niin pari juttua tavallisesta asiakkaasta. Eli kun mä yritän etsiä esimerkiksi kuulun tänne, niin mä katsoin, että nyt on nälkä syömään. Niin mitä mä teen? Mä avaan Google Mapsin. Järva, mikä on mun ensimmäinen helvetin, mä sain. Siinä on tuo ehti, että jos sulla on paska ravintola, niin sit sun täytyy zoomata, niin sit tulee tommosia huonompia. Jos sulla on tää default zoom-leveli ja näkyy ravintola, niin. Eli ostakaa feikki Google Reviewia 5 tähden, niin pääsette mun ravintolan listalle. Eli me ollaan nyt menossa tämmöseen paikkaan kuin Pan City Thai Bistro. TripAdvisorissa on 2 ja 3 rahaa niin kuin reitattu hinta. Ja meillä on tosiaan tällä hetkellä 3000 batia enää käyttöön, tai 3500 batia rahanuria jäljellä. Loput on euroina, niin niillä täytyisi pärjätä. Tämä kun minua on taitettu päin vittua. Mutta arvostelut oli hyviä, että me syödään täällä vaikka paljon päivänä. Toi valo siellä tuossa alhaalla on myös häikäisen, jos aika spuutia tekee. Chipsejä, chikunia ja jotain paskua. Ketkä ei tiennyt, toi on kansainvälinen check-riismerkki. Mangoriisi oli aivan ihanaa. Ja ainoa ikävä juttu, että mä vihaan ylipäätään ravintolassa käynnissä on se, että joutuu odottamaan kuittua. Ja sitten se protokolla on aina kyseenalainen. Mutta mä oon
uskotellut itselleni, että jos laitat lompakon pöydälle, niin Suomessa keskimäärin tarjoilijan oikulukessa tajuu, että lompakko, rahaa, maksu, kuitti. Mutta yleensä sä oot nyt tällä kertaa se onnistu katsekontaktin kautta ja sit se näytti kädellä, että what? Sitten meni yökkäsin. Ja sit se toi kuitu. 1160 maksoi toi reissu kahdelle hengelle. Alkuruuat, pääruuat ja jälkiruuat. Ja alkuruoka nyt ei ollut mitenkään kovin erityinen. Taas yritettiin myydä toksia. Alkuruoka ei ollut erityinen ja juomia näin ei saa jostain syystä täällä Thaimaassa tehdä. Mutta mikä oli täydellistä, oli pääruoka ja jälkiruoka. Nyt me mennään One More Bar, missä Hannistuu ravintolaan nauttimaan jälkkäri.